No niin, ja nyt olisi tarjolla tämmönen helmi. MX-100 500 vuosimalli, taitaa olla 2002 tai 2001, en ole ihan varma. Enkä jaksa lähteä tarkistamaan. Joo, tosiaan vetokoukku löytyy. Ja tämä ei ole mikään rällätty paskaksi poikien toimesta. Että sitten löytyy alkuperäinen penkkikin löytyy. Sitten on laitettu Polariksen sukset on tähän laitettu. Löytyy myöskin ne, onko ne pilottisukset Skidossa, missä on ne 2 olasrautaa, niin nekin löytyy. Ja tämä helmi tosiaan lähtee käyntiin ja kaikki pelaa niin kuin pitääkin. Vakio Skido on avain, niin se on aina. Tässä on pakki löytyy tietenkin. Ja tosiaan kyllä pelaa. Kaikki pelaa. Voidaan käydä pikku ajeluta. Noin, ja pannaan eteenpäin. 8900 Lapissa ja huomaatte ihan oikeasti pelittää. Jarru käännös tehdään tästä. Mä ei onnistunut yhdelläkään. Näin. Tämmönen on tarjolla. Tämä on ollut mulla lasten käytössä ja ne on kasvanut ulos tästä ja me on tosiaan pitänyt tosi hyvää huolta. Tähän löytyy myöskin peilit. Peilit kuuluu kans kauppaan. Tämä on täysin alkuperäinen vekotin. Eikä ole tehty yhtään mitään. Ei ole mäntiä vaihdettu, 8900 ajettu, mutta ei tämä ole rallikelkkana ollut. Semmoista